olemaan parkkipaikalla meillä. Joo, joukkueessa ei ole ollut sellainen kanta viisi. Liian kovaa menee, niin kyllä kopataan jälkeen maalle. Pialaisissa eihän ne kaikki halua kädessä. Lähtöviiva tämä. Säännöt on ihan mitä tahansa, kunhan 4 raajaa on maassa. Kaikkea voi tarvitse olla yhtä aikaa, saa liikkua. Kilpailijat on valmiina. Onko maalikamerat valmiina? Ryhmänä paikoillenne valmiin. Kontaspaa! Joo, otti se aika koville. Otto Muumeri on vienyt peräheimot, joka maailmanmestari on tyttöri. Tänne kaupaa Otto. Hyvä naiset! Iltä nyt! Tulokset. Maailman mestarin voittaja Otto Muumeri. Otetaan numero 64 Einari Kuristu. Ja bronssilla Hartolan oma poika Jari Karsi. Ja kaikki on paikalla. Tosissaan numero 58 Luka Pajunen. 57 Amario Pajunen. 59 Jonas Mitä. 70 Masi Kojola, 78 Konsta Kukkonen ja 68 Mikael Tuominen. 62 Mikael Tuominen valmiina. Saa kontata! Otan susta kuva. Joo. Ole kouluikäyttö maailmanmestari. No niin, 5-9 voitti. Amalia on perässä. Amalia, odota Lukaa! 5-7. Joo, 5-8 ylivoimainen voitti. Hyvä 5-8. Tänne Luka! Niin nyt. Noppaisi! Takaisin katsomaan keskimmäisenä. Heistä kouluaisten. Pari kilpailun osallistuja. Kaksi joukkuetta on pari. Sitten mennään he joukkuekisaan. Ja maali on sitten ihan tuolla kauimmaisessa takaviivalla. Pistetään joku. Paikoillanne valmiina. Kontakkaa!
kaikki on täällä. Jaksaa, jaksaa! Anna houkutteli! Palkinnot ja aloitetaan tästä aikuisten sarjasta ja maailmanmestari Otto Möberg. Mitä on tämä mitali? Rappu oli vielä maailmanmestarille. Kiitoksia. Ja hopeana Einari Kurittu. Hyvä Einari! Paras asu! Paras asu, joo. Kiitos. Kiitos. Paljon onnea. Kiitos. Ja kolmantena Jari Parsi. Mitali ehdottomasti. Tässä näin, paljon onnea. Tässä tulee palkinnot, kahvilippu Kuninkaan portti ja pari vauhtikarkit. Kiitos. Oikein paljon onnea. Ja onko kaikki kuvattu? Ei ole vielä. Muikku! Hyvä. Kiitos. Ja jättäkää. Jättäkää sitten nämä numerolaput sieltä. Ei malttas. Eikö malta? Suoraan mukaan. Ja alle kouluikäiset maailmanmestari Luka Pajunen, toimitusjohtaja. Lukan Haija kutsuu Lukan toimitusjohtajaksi. Se on heidän yhtiön toimitusjohtaja. Ja sitten koululaiset, maailmanmestari Joonas Kytö. Onneksi olkoon Joonas. Ja melkein hihki pipo ja takki päällä, mutta joku... Oras, mikä tuo on? Äänikin lähti tästä pois. Toivottavasti hetki saa tästä suklaata. Onneksi olkoon. Ja hopealle Masi Kojola. Ja bronssille Amalia Pajunen. Hyvä Amalia! Hyvä Amalia. Tässä on sulle vauhtikatja. Paljon onnea kenelle. Valokuva hei kaikki tohon noin. Joukkuekisassa oli kaksi sarjaa, Hartolan Nymmelit, jotka osallistui nuorten sarjaan. Nuorten maailmanmestarit, Hartolan Nymmelit, tervetuloa hakemaan palkinnot. Hyvä Nymmelit. Ja ikä on 11-12. Ja kisailivat tuossa yhdessä aikuisten kanssa, niin he sijoittuu siinäkin kakkoseksi. Hyvä, hyvä! Ja vielä tuohon noin kuvattavaksi. Kiitos. Sitten aikuisten sarja ja maailman mestari Einari, Paula ja Otto. Einari Kurittu, Paula Kurittu, Otto Möberg.
jatkuvaa palkintosadetta. Ihan mieletöntä. Aivan. Kiitos. Tämän, kiitos, on tehnyt töitä. Kiitos. Iivon kaula melkein. Hilinen pitää kuulua aina, kun tullaan kotiin. Joo. Ja ne on ku... kahdella kilinät kuuluu, kun mennään kotiin. Rintama suunta tänne näin. Joo, mutta he ne saa palkintoja vielä, älä kommentoida siellä. Vau, vauhtikarkkia. Kiitos. Vauhtikarkkia, te tarvitte niitä. Kiitos. Kiertopalkinnon saatte sitten hetken päästä. Hienoa. Kakkoseksi sijoittui Team Rimanalta Maikki, Anna ja Taija. Onneksi olkoon teille. Hei, nyt on hyvä makkara. Hymyä huuleen. No voi oikeesti hymyä. Ja kolmantena Hartolan pallo, Sanna Kriste. Maikki, Sanna Kriste ja Maikki, kun ei saa rauhan tekstistä selvää. Sanna, Satu ja Kriste. Sanna, Satu ja Kriste. Tämä on mielenkiintoista, että pitäisi apteekissa käydä luetuttamassa nämä kirjaimet. Valokuva. Ei. Ja jotta tällä yhdellä porukalla ei tulisi sokerin puutetta, niin parhaan asupalkinnon yllättäen saa tuosta. Ja sortsin myös numero 64. Kohta kai. Ja valokuvia. Kiitos. Onneksi alkaa tuostakin. Ja sitten vielä viimeisenä tästä joukkuekisasta niin kiertopalkinto. Kiertopalkinto, olkaa hyvä. Meillä on jätä sinne. Kiertopalkinto. Kiertopalkinto, joka pitää tuoda ensi vuonna takaisin. Kiitos. Lapaset. Oi, kiitos. Pipo. Onpa hieno. Ja sukat. Katsokaa sitten, kenellä on mikäkin. Ihan oikein. Kiitos. Hei, kiitos yleisölle. Ja me ollaan Lean kanssa tosi otettuja siitä, että täällä on näin paljon porukkaa. Ja luvataan, että järjestetään uudestaan ja otetaan Hartolan voima. Amika, golfi, kunta, tähän porukkaan mukaan. Tervetuloa ensi vuonna ja hei, makkaraa vaikka kuinka paljon, älkää lähtökö syömättä. Ja sitten tässä on pöydällä vielä näitä nosti vauhtikarkkia. Niitä nopeimmat tulkaa ja hakekaa, niistä ei tarvitse maksaa. Mitä noi makkarat on tuolla, noi menee koulu viidennen luokan hyvät. Kiitos ja oikein hyvää viikonloppua.